No mä oon Bisterin Katja ja mä oon tosiaan nyt 6 tai 6 vuotta on liikunnanopettajana ja Moven kanssa on ollut tekemisissä. Tää on nyt sitten 4. vuosi kokonaisuudessa. Et no silloin opiskeluaikanakin, kun vähän näitä mittauksia on käyty, niin kuin tehty semmoista luotettavuustarkastelua, niin on siellä ollut tekemässä jo yhden kaverin gradun tiimoilta. Sitten silloin ollut jo niin kuin vähän siinä alkutilanteessa mukana, mutta koulumaailmassa nyt 4. vuotta Moveen kanssa. No, meillä on käytössä tämmöinen seurantalappu, eli me tehdään Movet 6 kertaa yläkoulun aikana, 2 vuodessa, ja silloin tulee niin kuin sitä seurantaa, että miten se oma toimintakyky sieltä muuttuu, toivottavasti kehittyy, ja myös oppilas näkee sitten konkreettisemmin sen tässä näin, että kun se tehdään 2 vuodessa, että mitä on tapahtunut siinä 1.5 aikana, että jos ajateltaisiin, että vaan 5-8 seurattaisiin, niin sitten se on aika pitkä väli, ja meilläkin tulee oppilaita useammasta eri alakoulusta, niin ei me saada tänne heidän tietojaan siitä 5-luokalta siirtymään välttämättä, niin sitten on ajateltu, että se on helpompi ja oppilaalle mielekkäämpi näin, että tulee sitten sitä vähän jatkuvampaa seurantaa koko yläkoulun ajan, niin sillä lailla on niin kuin niitä itse mittauksia tehty ja sitten sitä muuten sitä toimintakyvyn kanssa ollaan sitten juteltu tietysti, että no mistä se johtuu mahdollisesti, että jos tulokset rupeaa kehittymään, niin luultavasti on tullut tehtyä vapaa-ajallakin ehkä enemmän asioita tai sitten jos tulokset yhtäkkiä heikkenee, niin käydään vähän, että onko siellä urheiluharrastus loppunut tai muuta tämmöistä, että vähän peilataan sitä, että mistä asiat johtuu, niin yritetään niin kuin ainakin suurimman osan kanssa käydä edes vähän läpi ihan liikuntatuntien puitteissa. No, oppilaita valmistetaan 7 periaatteessa ei kauheasti, että ei tehdä etukäteen ihan hirveästi semmoisia, että nyt harjoitellaan Movea varten, vaan se on enemmän semmoinen, että tehdään se alkumittaus. Että nyt tietysti on ensimmäinen kerta, kun nyt tämänvuotiset 8 on tehnyt ne 5:lla jo, että heillä on siitä kokemus, että tietävät, mutta vaikka aiempina vuosina, niin on vaan, että nyt katsotaan se alkutilanne ja puhutaan siitä, että tämä ei niin kuin mitenkään tietenkään vaikuta arvosanaan, vaan että yrität sen oman parhaasi ja tästä me ruvetaan sitten kehittymään ja katsomaan, mihin se siitä lähtee. Että, ja tietysti painotetaan myös sitä, että vaikka ne mittaukset ei menisi ihan parhaalla mahdollisella tavalla, niin se ei tee kenestäkään ihmisenä yhtään huonompaa ja yritetään luoda semmoista myönteistä ilmapiiriä siihen, että saat vaan itselle sitä informaatiota tästä. Että se on niin kuin ollut se lähtötilanne siellä 7:lla. Ja no, huoltajien osalta on ehkä pikkusen semmoinen, että en ole niin hyvin heitä toistaiseksi informoinut. Että 7-luokalla lähetetään semmoinen tiedote, mitä liikunnassa tehdään, mitkä on niitä meidän semmoisia suorituksia, mitkä kaikille jossain vaiheessa tulee vastaan ja mikä sitten vaikuttaa arviointiin ja mikä taas ei. Että siellä selkeästi tuodaan esille se, että tämä ei ole arvioinnin työkalu. Niin nyt ehkä sitten, kun 8:lla sitten lähetetään vielä se suostumuslupalappu kotiin, niin siinä se tulee konkreettisemmin näkyviin sitten vielä huoltajillekin. Mutta siinä voisi vähän ehkä ottaa itteen niskasta kiinni, että vielä pikkusen enemmän sitä kotiakin tiedottaisi näistä mittausasioista. Viimeistään siellä ehkä tietysti 8 syksyllä, mutta ehkä jo siinä 7-luokalla sitten, kun ollaan pariin kertaan tehty mittaukset, niin se voisi olla semmoinen kehityskohta ainakin itse. 7-luokalla tehdään 2 oppitunnilla. Ensimmäisellä tunnilla tehdään palloheitto, ylävartalon kohotus, punnerrukset, vauhditon 5-loikka ja sitten nämä liikkuvuusosiot. Että ollaan saatu ne aika hyvin tehtyä siihen 12 tuntiin ja sitten jätetään se viivajuoksu toiselle tunnille. Ja jos on käynyt niin, että sieltä ekalta onkin tullut kiire, että ei ole ehditty esimerkiksi liikkuvuusjuttuja tehdä, niin ollaan nekin sitten siirretty. Mutta että 2 tunnissa ollaan ehditty oikein hyvin. Ja sitten 8-luokalla, varsinkin tässä alkusyksystä, kun se aikataulu on ehkä pikkusen semmoinen tiukahko, niin sitten kun ne on tuttuja mittauksia, niin parhaimmillaan me tehtiin nyt 1 kanssa 12 tuntiin kaikki. Että ne oli niille tuttuja, oli hommat järjestelty valmiiksi, niin sitten ei siinä tarvinnut enää kauheasti muuta kuin lyhyesti kerrata ne ydinkohdat ja ruvettiin tekemään. Että aika tiiviisti mentiin oppilaille, niin kuin myös tiedotettiin sitä, että nyt on niin kuin vähän tiukahko aikataulu, mutta jotta tunteja meni muihinkin asioihin tässä syksyllä, niin sitten oli vaan pakko,
pakko tämmöisessä hätätilanteessa, mutta muuten se 12 tuntia on aika sellainen sopiva, mitä mä oon kokenut, että siinä on rauha tehdä, kun sen 2 käyttää. Sapluuna muokkautuu joka vuosi ja nyt tälle vuodelle oli oikeastaan se, että aina ihan on varma, että kuinka paljon on tilaa käytössä, että onko 1 lohkoa vai 2 lohkoa, peräti 3, silloinhan on niin kuin superhyvin tilaa, mutta että itse mä oon ollut ainoana opettajana niitä toteuttamassa, että ei ole ollut ohjaajaa eikä ole ollut muita opettajia siinä sitten apuna, niin me ollaan tehty sillä lailla, että mä oon jakanut oppilaat 2 ryhmään. Toinen ryhmä tekee itsenäisesti pallonheiton, kun me saadaan, meillä on nyt 4 pistettä täällä, mihin pystyy laittamaan. Ja sitten itsenäisesti sen vauhdittoman 5 loikaa, että olen kokenut, että ne on ehkä oppilaalle helpoimpia myös vahtia kaverin suoritusten oikein menemistä. Niin ne 2. Ja sitten mä oon ottanut itse toisen puolen oppilaista ja ollaan tehty sitten se ylävartalon kohotus, punnerrukset ja ne liikkuvuusosiot. Ja sitten me ollaan vaihdettu päittäin. Siinä on mennyt aika lailla sama aika molemmissa ryhmissä, että siihen palloheittoon plus siihen 5 loikkaa ja sitten niihin, mitä mä oon itse sitten valvonut. Ja sitten kun ne on tehty, niin sitten ollaan otettu se viivajuoksu, se joko sillä tunnilla tai sitten seuraavalla. Niin se on, kyllä sen saa sujumaan, että kun tilaa on hyvin. Että jos olisi ahtaampi tila, esimerkiksi vain 1 lohko, olisi vain 2 palloheittopistettä käytössä, niin totta kai menisi huomattavasti enemmän aikaa ja pitäisi ehkä vähän sumplia tarkemmin, että miten ne pisteet toteuttaa. Ja pitäisi varmasti jättää useampia asioita sinne toiselle tunnille, kun sitten näin, kun tilaa on hyvin. Palloheittomittaus on mun mielestä hirveän selkeä ja yksinkertainen. Oppilaat tietää, mitä siinä haetaan, mikä on se oikea suoritustekniikka ja siinä on myös se, että mikä on hyväksytty suoritus. Että pallo osuu ruutuun, saat 1 pompun kautta kiinni ja varpaat on ollut viivan takana heitettäessä, niin se on niin kuin ehdottomasti parhaimmistoa mun mielestä näistä mittauksista. Ja siinä myös oppilaat huomaa sen kehittymisen, mikä lähtee sieltä 7. Että voi olla, että joku oppilas ei saa yhtään onnistunutta suoritusta 7. ja sitten kun niitä vähän reenaillaan 7. aikana 8, niin sitten rupeaa 9 olemaankin siellä 12-13 onnistuneen suorituksen paikkeilla se ulos, niin se on se niin kuin hieno asia, kun nähdään se kehittyminen. Samoin vauhditon 5-loikka mun mielestä toimii oikein hyvin, että tietysti siinä olisi hyvä, että siinä olisi aina sama mittaaja, että jos on ollut vaikka joku oppilas, joka ei ole pystynyt osallistumaan mittauksiin, niin sitten hänet on pystynyt hyvin kouluttamaan siinä tilanteessa siihen mittausrooliin ja hän mittaa sitten kaikkien hypyt, niin silloin se tulee taas tehtyä yhden henkilön toimesta ja 8-luokkalaisetkin aika hyvin pystyy jo tämmöiseen tehtävään, varsinkin kun sieltä löytää semmoisen särmän kaverin, joka siinä onnistuu, niin toimii hyvin. Punnerruksissa ehkä se oma mietintävaihe on se, että minkä takia tehdään eri tyylillä tyttöjen ja poikien osuudet, että varsinkin sitten nyt mulla on pelkästään tyttöjen opetuksessa, mutta jos olisi sekaryhmä, niin siitä voisi tulla ehkä enemmän sanomista, että miksi tytöt tekee eri tavalla kuin pojat ja sitten kun katsoo poikien suorituksia, niin sielläkin suuri osa hyötyisi siitä polvet maassa tekemisestä. Niin sitä niin kuin ehkä vähän kehittäisi tasapuolisempaan suuntaan ja siihen nimenomaan helpompaan suuntaan, että ei tulisi myöskään pojille sitten sitä fiilistä, että siinä joku tyttö tekee polvet ilmassa ja sitten hän tekisi polvet maassa ja ne menee ihan eri kategorioihin heidän tuloksensa, että polvet maassa tehtynä kannatan kyllä mittausta ihan toimii. Että haastavin on ehdottomasti se ylävartalon kohotus. Sekä ääninauhan suhteen, että se tahdissa pysyminen just siinä ja sitten se, että siinä on niin monta asiaa, kun kroppa liikkuu siinä patjalla, yhtäkkiä matka, mitä käsien pitäisi ylettää, niin onkin venynyt, kun takapuoli on liikkunut kauemmas ja se, että osuuko pää joka kerta lattiaan ja näin ne tulokset heittelee ihan valtavasti näillä eri seurantakerroilla. Et siellä voi olla ekalla kerralla 25, seuraavalla kerralla 47 ja sitten tiputaan takaisin 25 riippuen ihan siitä, että minkälainen se suoritustekniikka on ollut. Et se kehon hahmotus siitä niin kun nimenomaan, että vain ylävartalo nousee, niin se on aika haastavaa vielä tämän ikäiselle oppilaalle. Että tietyt lajitaustat helpottaa, jos olet voimistelija, tanssia, muut tämmöiset niin kun esteettiset lait, niin yleensä heillä se sujuu luonnollisesti helpommin kuin sitten taas näillä, niin kuin, jotka on vähemmän liikkunut tai sitten muuta lajitaustaa takana, niin voi olla, että ei ihan niin kuin, että se nousee koko niin kuin suoralla selällä niin ylös kuin nousee, että ei löydy se
idea siihen niin helposti. Sitten me ollaan kyllä joka kerta, mä käyn aina jokaisen oppilaan kanssa ennen kuin suoritus alkaa, niin katsomassa sen liikeradan, että mihin asti pitää nousta, mihin asti riittää, että nousee. Ja yritetään saada sitä tunnetta sieltä, että alavatsa puristuu tai alaselkä puristuu lattiaan ja sieltä se on nimenomaan kurotus, eikä niinkään vatsalihas, semmoinen perinteisessä miellytyksessä vatsalihasliike. Niin se on ollut se, että on täytynyt vaan yrittää käydä jokaisen kanssa yksitellen läpi. Ja no sitten viivajuoksu on, tai piip-testi, millä nimellä sitä kutsutaankaan, niin siinä oman haasteensa tuo se, että oppilas ei ehkä jaksa aina yrittää ihan loppuun asti. Että se on tosi hankala vielä, varsinkin ehkä seiskaluokkalaiselle, että pitäisi mennä niin äärirajoille, kun se oma jaksaminen riittää. Et sinänsä joku tämmöinen, mä mittautan myös, me juostaan 1500 lisäksi, mikä on niin kuin vähän perintöä sieltä vielä vanhemmilta vuosilta, niin siinä se, että se on joku tietty määrä, minkä sä juokset, ja sitten se loppuu. Kun sitten taas viivajuoksussa täytyisi niin kuin oman jaksamisen mukaan mennä eteenpäin vaan, että ei tule sitä loppua ennen kuin sä itse päätät, että nyt se loppu on tässä. Että toki se on jollekin mielekäs testi myös, että se niin kun on lyhyt matka, mitä sä meet, ja ei ole semmoista pakkoa juosta sitten tiettyyn pisteeseen. Että se on vähän kaksipiippunen juttu, että osa tykkää, osa ei, jos oppilaiden palautteita miettii. Et monen mielestä se 1500 on helpompi, ja tämä on sitten vielä semmoinen jännittävämpi ja kauhistuttavampi tämä piip-testi. Mutta sitten on niitäkin, jotka ihan paljon mieluummin juoksee sitten tätä. Ja liikkuvuusosiot, ehkä semmoiseen toivoisi vähän niin kuin itselle enemmän sitä koulutusta siihen, että miten mä pystyn tällä koulutuksella arvioimaan niitä anatomisia juttuja, että sitten kun on hyvin eri, niin kuin vaikka ylipainoinen oppilas, niin tuntuu ehkä vähän sellaiselta haastavalta mennä sitten hänen alaselkäänsä kokeilemaan, että onko se nyt suorassa siellä, että ja näkeekö sitten ihan kaikkea siitä hänen asennostaan ja muusta, että sen koen niin kuin opettajana haastavimmaksi arvioida ja katsoa, että meneekö ne oikein. Niin siihen ehkä toivoisi. Se on selkeä se olkapäiden liikkuvuus. Osuuko sormet, eikö osu. Niin siinä on taas se konkreettinen juttu, mistä pystyy niin kuin sen arvion tekemään. No heitä jännittää. Varsinkin niin kuin se kasiluokalla nyt ekaksi huomasi, kun ekan kerran on lähetetty, kerroin, että tulokset nyt lähetetään sitten tänne valtakunnalliseen seurantajärjestelmään, niin siitä tuli jo heti semmoinen lisäjännitys heille osittain, että piti taas rauhoitella, että te olette nyt ensimmäiset kasiluokkalaiset, joilta tietoa kerätään, että pääsette näyttämään sitä, että missä Suomen kasiluokkalaisilla tämä toimintakyky nyt on, että olette vaan ylpeitä niistä omista tuloksistanne, että tästä sitä lähdetään sitten luomaan sitä pohjaa ja taas vaan muistuttelee sitä arvioinnin olemattomuutta siellä, että se ei siihen liity, niin se vähän helpotti, mutta kyllä ne sitten hirveän hyvin niitä tekee, ja varsinkin kun se huomaa sen kehityksen, niin sehän luo sitä motivaatiota. Että sitten osa kysyykin, että kai me tehdään tämä keväällä uudestaan, jotta taas pääsee seuraamaan. Ja varsinkin se huomaa siinä viivajuoksussa, että sen mä juoksutan vaan kerran vuodessa just siksi, että mulla on ne 1500 siellä olemassa, niin ettei tule liikaa sitten kuitenkaan tämmöistä juoksumittausta tai juoksutestiäkään, niin sitten osa on vähän harmissaan, kun mä kerron, että se juostaan vaan kerran vuodessa se viivajuoksu. Niin mä kyllä totta kai annan mahdollisuuden sitten, jos haluaa sen juosta toiseenkin kertaan, mutta että ei ole sitten kukaan vielä tullut itse omatoimisesti sanomaan, että haluan ehdottomasti juosta, mutta se kuuluu sieltä aina välillä, että kun se on vaan kerran vuodessa. Että ne on tosi niitä urheilijoita, jotka ehkä tykkää siitä mittaamisesta ja omien äärirajojen etsimisestä sitten enemmän kuin ne vähän vähemmän liikkuvat. Että kokonaisuus on se, että no, suurin osa on ihan fine sen asian kanssa. Ei ole mitään sen suurempaa ongelmaa, kun siitä jännityksestä pääsee alkuun eroon, että tämä on nyt taas tämä tunti. Mutta ei ole semmoista, että joku lintsaisi sen takia tai muuta tällaista, mikä on hirveän hyvä merkki, että ei niitä selkeästi ahdista se niin paljon ja ovat ymmärtäneet sen, että ei ole taas niin elämän ja kuoleman kysymys, että miten se suoritus menee niin kuin taas arvioinnin kannalta, koska ovat ymmärtäneet ilmeisesti myös sen, että se ei siihen vaikuta, vaan se kertoo jotain siitä omasta toimintakyvystä. Ja tietysti se pettymysten sietokyky, että
että kyllä täällä kyyneleitäkin välillä nähdään, kun punnerukset ei ole mennyt niin hyvin kuin aikaisemmin tai muuta, mutta niitäkin sitten vaan käsitellään ja yhdessä mietitään, että onko ollut sairaana tai onko joku muu semmoinen vaikuttava tekijä siellä, mikä on ehkä vähän heikentänyt sitä tai että mistä ne asiat voisi johtua, niin yleensä päästään ihan hyvin lopputuloksiin ja loppufiiliksiin sitten tunnin jälkeen kuitenkin. No, seiskaluokalla on se, että jos se on nyt on ollut siltä tunnilta pois, kun me siinä marraskuussa ne yleensä tehdään, niin sitten ajatellaan, että keväällä tulee uusi mahdollisuus, että en ole ruvennut mitään siinä vaiheessa semmoisia rästikertoja järjestämään. Että se on yksi liikuntatunti muiden joukossa. Ja jos hän on ollut telinen voimistelu kerralta pois, niin ei siihenkään järjestetä mitään sen suurempaa korvauskertaa, niin sitten yleensä se on niin, että kyllä heillä jossain vaiheessa yläkoulun aikana muutama kerta edes tulee suoritettua nämä, kun kuuteen kertaan tehdään, niin ei ole ollut semmoista. Tietysti 8-luokan mittaukset, että saadaan sitten lähetettyä tulokset eteenpäin, niin siinä ollaan tarkempia, että saisi suoritettua, ellei mitään terveydellisiä esteitä sitten ole ollut, että ei pysty moneen kuukauteen suorittamaan. Meillä liikunnanopettajat laittaa sen tiedon sinne ja siitä saadaan erillinen korvaus. Että se on onneksi rehtori tämmöisen linjauksen tehnyt, että voishan sen tehdä joku muukin, mutta helpompi se, joka mittaukset on tehnyt, jolla paperit on valmiina, joka tietää, mitä siellä niin kuin on tehty, niin itse olen ainakin kokenut nyt, että on helpoin näin. Ja onhan se vähän työlästä. Mun mielestä se lomake itsessään siellä on vähän sellainen raskas, kun pitää klikata moneen eri kohtaan asioita. Että varsinkin se, että aina pitää laittaa, että suoritti sen kaavan mukaan, mitä yleisesti suoritetaan, että se voisi olla lähtöolettamus. Ja sitten jos onkin erikseen sovellettu versio, niin sitten tarvitsisi vaan siinä tapauksessa klikata. Niitä klikkauksia olisi vähän vähemmän siellä ja samoin, että tytöt erikseen, pojat erikseen, aina se klikkaus siellä, niin sekin voisi olla, että tytöille olisi oma semmoinen pohjansa valmiina, niin taas välyttäisi yhdeltä klikkaukselta, että luulisi, että tässä tietoteknisessä maailmassa voisi olla jo mahdollista niin kuin luoda sellaisiakin kaavakkeita, että voisi jo suoraan valita tietyn ja sitten se pysyisi siinä kategoriassa, että se on aina tyttöjen toiminta tai poikien toiminta, mutta ehkä me mennään eteenpäin tässäkin mahdollisesti ja kyllä se yllättävän jouhevasti sitten, kun siihen vaan pääsi siihen vauhtiin, niin meni se tietojen syöttäminen myös sinne järjestelmään. Että ei tuottanut suuria harmaita hiustuppoja itselle tässä vaiheessa. Terveydenhoitaja on jo useamman vuoden aikana sitten itse kysynyt multa, että missä vaiheessa teidän MOVE-mittaukset menee, että hänellä täällä terveystarkastukset on käynnissä ja mielellään ottaisi näitä mittaustuloksia sinne, että he on kerännyt silloin, kun 7-luokalle oppilas tulee, niin jo sen tiedon silloin huoltajilta, että saako hyödyntää näitä, niin ei ole tarvinnut käyttää enää kotona niin kuin aiempina vuosina, kun ei ole tätä virallista lappua teetetty, niin kouluterveydenhuollolla on ollut se tieto jo, että voiko hyödyntää tuloksia vai ei, mikä on ollut mun mielestä hirveän kätevää, niin silloin ollaan jo voitu käyttää aikaisempinakin vuosina sitä tietoa hyväksi siellä. Ja sitten mä oon toimittanut terveydenhoitajalle mittaustulokset, jotka on luvan antanut siihen, ja sitä kautta hän on sitten niitä siellä terveystarkastuksissa hyödyntänyt, että hän itse kertoo, että ne on aika täydet ne terveystarkastukset, että se on ihan semmoinen pienen pieni osa, mitä sitä ehditään käymään, mutta kuitenkin on kokenut sen hyödylliseksi, että se tieto siellä on ja joidenkin kohdalla, varsinkin niiden kanssa, joiden se liikunta on ehkä vähän semmoinen vähäisempi osuus siellä elämässä, niin voi saada sitten vähän sitä vahvistusta siihen, että tätä pitäisi ehkä vähän niin kuin kehittää ja ottaa enemmän siihen päivittäiseen elämään tätä liikuntaa näiden tulosten mittakaavassa ainakin. Ja ainoa ongelma ehkä on just se, että tässäkin menee koko vuosi niiden kasien terveystarkastuksissa, niin hän aloittaa jo melkein siinä heti elokuun alusta ne. Ehkä jopa kesällä on muutamia oppilaita käynyt tarkastuksessa, jolloin ne tiedot, kun ne 8-luokalla kerätään vasta siinä, no syyskuun loppuun mennessä pitää olla tulokset syötetty, niin ne ei, meilläkin 1,5 luokkaa oli semmoisia, joilla oli terveystarkastukset ollut jo ennen kuin nämä mittaukset on edes tehty. Niin se on ehkä aikataulullinen haaste, että miten sen saisi sitten järjestymään niin, että hekin hyötyisi niistä tuloksista vielä
tai jo siinä 8-luokan alussa. Että oma ajatus on se, että kun me nyt teetetään tämä 7 jo 2 kertaan, että mä voisin sitten niitä 7 mittaustuloksia antaa terveydenhoitajalle ja hän voisi silloin 8-luokan alkusyksystä hyödyntää niitä, kun niitä mittauksia ei ole vielä 8-luokan osalta ehditty tehdä. Niin se on nyt sitten tämmöinen jatkosuunnitelma, että saataisiin kaikille hyödyksi ne tulokset sinne. Oppilas menee selälleen, sormet on maalarin reitillä, pari katsoo sen ja sitten riittää kurotus tuohon patjan reunaan, niin tuntee hyvin sen patjan reunaa sieltä. Ja se, miten mä haluaisin tätä vielä vähän kehittää, niin olisi se, että laittaisi tänne teipin alle jonkun narun tai muun, niin myös siinä olisi se tunto aisti mukana, että sä tiedät, mistä mihin niiden sormien pitää liikkua, että se pelkkä teippihän ei sieltä kauheasti tunnu. Niin se on ollut vähän semmoinen, että sitten mistä pitää lähteä liikkeelle ja mihin pitää päätyä. Että se päätymispiste on helppo siellä yläreunassa, mutta sitten ettei sormet mene liian pitkälle lähde valumaan sinne taaksepäin tai tulee riittävän pitkälle, niin se helpottaisi sitä. Kiva saada nyt sitten, kun ne on syötetty tuonne järjestelmään, niin mä en tiedä, tuleeko sieltä semmoisia koulukohtaisia yhteenvetoja, että miten meidän koulun osalta nämä mittaustulokset näyttäytyy sitten niin kuin koko valtakunnan tasoon nähden, niin mun mielestä se voisi olla myös oppilaille semmoinen mielenkiintoinen tietää, että miten meillä täällä menee ja sitten niin kuin sitä kehityskaarta ruveta vähän sieltä kattoon, että miten se lähtee muokkautumaan, että jos ja kun näitä rupeaa sitten työstämään ehkä vielä enemmän harjoittelemaan ja niitä osioita niin kuin ottaa eri ympäristöihin, että sieltä tulisi sitten sitä treeniä lisää niitä mittauksia varten, että kehittyykö se tulos sitten sieltä kokonaisuudessaan. Että se on ehkä sellainen, mikä itseä kiinnostaa niin kuin jatkon kannalta. Se voisi olla myös sellainen hyvä ottaa sinne, kun kuitenkin se on opetussuunnitelmaan kirjattu ja se ei liity pelkästään liikuntatunteihin varsinaisesti, että liikkuva kouluhan me ollaan ja sitä kautta totta kai niin kuin myös muiden aineiden tunneilta sitä liikettä lisätään ja on lisätty koulupäivään, mikä on ollut ilo katsoa, että just tuossa oli Bilsan tunnilta porukkaa kuntosalilla, 9-luokkalaisia käymässä läpi lihaksia ja luita ja niiden yhteistoimintaa niin kuin tämmöisessä konkreettisessa ympäristössä, niin sitten, että myös muut opettajat olisi tietoisia tästä MOVE-järjestelmästä ja MOVE-mittausten toteuttamisesta. Et joskus puhuttiin jostain semmoisesta teemapäivästä, että toteutettaisiin ne mittaukset silloin, mutta meilläkin on sen verran iso koulu, että 8 rinnakkaisluokkaa, 8-luokkia, niin se rupeaa olemaan yhden päivän ajallekin aika haastava toteutettava, niin siksi siitä nyt toistaiseksi luovuttiin. Mutta ihan niin kuin, olisi kyllä hyvä, että se olisi enemmän vielä koko koulun jossain tämmöisessä suunnitelmassa ja nimenomaan se hyvinvointisuunnitelma olisi varmaan se paikka, missä sitä voisi niin kuin olla tuotu esille enemmän. MOVE tuntuu koko ajan selkeämmältä, että kyllä se harjoitus tuottaa tulosta myös opettajalle tässä ja niin kuin siinä järjestelypuolelta, että mittausosiot tulee tutummaksi, niistä löytää ne sudenkuopat ja niihin pystyy sitten pureutumaan paremmin. Ja sitten ehkä just se, että myös se oppilaiden motivointi osoittautuu koko ajan, tai siihen tulee niitä uusia keinoja, millä sitten saada myös oppilaat ymmärtämään sen MOVEn tarkoitus ja merkitys, koska vieläkin niitä kysymyksiä tulee, miksi me tehdään näitä, että niihin joutuu vastaamaan, niin sitten saisi heillekin sitä ymmärrystä sieltä koko ajan vaan lisättyä, niin kehitystä tapahtuu toivottavasti sekä opettajissa, järjestelmässä että niissä oppilaissa.